No niin, saatana. Mikä sun viestimiehen nimi? Miks te olis tervehtineet, hä? Pitäis tässä vaiheessa koulutusta olla selvä, missä vaiheessa tervehditään ketä? Mitä helvetin peliä tällainen on, jumalauta? Herra rouva yliluutnantti, en minä noita arvomerkkejä osaa. En minä tiedä, ketä tervehtiä. Anteeksi hirveesti. Haluut sä vaikka nikkevanukkaa? No niin, mutta tässä jää nyt hyvinkin epäselväksi vielä, mikä on viestimiehen nimi, saatana. Enkä mä oon mikään säteily, mä oon herra yliluutnantti, jumalauta. Ja tommonen peli loppuu alkuunsa, täällä ei katella tommosta. Jumalauta, jos tää olisi oikea armeija, eikä mikään viestiryhmät, niin voi jumalauta. No antakaa nyt saatana sen ikkeä, panukaa helvettiin.